Joo, sehän on perjantai. Perjantai. Ensimmäisenä voisi käydä Prismassa. Prismassa ja... Ei minä paskatokkaan kyllä mene, että... Kyllä se Topmanni on paskakaappa. Ex-Maxi makasiini. Paska makasiini entinen. Minä ymmärrän, että mitähän vittua ne sen nimensäkin meni vaihtamaan. Ehkä se sitä muutu sen kummasemmas. Mutta tiedäpä näitä nyt. Nyt on ihan selvästi semmonen jouluhäseilys alkanut. Kaapossakin niin vittu hirveet tungokset on jo nyt ja ihmiset juoksu kuin puolukka pillussa tuas. Vittu ihmeellinen, on se niin ihmeellinen tuas tämä joulu. Se on yksi turhimmista jutuista, mitä on keksitty ikinä tämä joulu, että laessa voisi olla sillä, että lapsiperheet vaan viettää sitä joulua, että lapsillehän se oikeastaan lapset saa lahjaa, aakkoja ja näin ja kaikki muut vois vettää vitumpiähän vaan, että unohtaa nämä tämmöiset jouluhässlingit. Minun pitäisi löytää jääpelaan muottia, kun minä tiedän tuota huomenna tehdään pakardikoliin, niin kysyttäpäs teiltä, että hei, jääpelaan muottia, missä teillä on? Jääpelaan muottia, musta kotoni. Luultavasti ne on kotiin kyllä. Niin missä se on vittu tämä kaappa? Niin... Tästä vaan, se on niinkin seuraava osasto. On tämä vittu kyllä niin iso kaappa, että... 10 000 liian. Liian iso vittu, ei tätä leveä mitään. Missä kun mennään itselläkin olemaan. Pitäis olla saatana kartta, että teillä vittu navigaattori mukana, että vittu löyvät kaapasta jotta. 10 000 neliä. Niin, näin minulle on sanottu. Tämä on erilaista. Minkäs? Onko pillunmuotoisia? Vaan, sikkä on tuossa. Mä tein pillunmuotoisia. Pillunmuotoisia ei oo kun. Tää tuosta. No vittu, onko se kolme? Niin, siinä on kolme, kato. Kyllä. Otetaan nuita, niin. Eiköhän niillä jäätä sua. Joo. Joo, ei mitään. Katsottavasti mitä sieltä kaapasta nyt tuli. Siinä ostin nyt tuommoista kahvia. Arvid Nordqvist Classic Vestiva. Extra Mörkrust. Elikkä se pitäisi olla extra. Ja tämähän on tummoa kahvia. Ja testataan tuota jossain vaiheessa. Minkä makuusta? Jääpalamuotteja siinä ja tummaa ruispolloja, maettoja, appelsiinimehua ja juustoja. Sitten on siihen pakardia varten Coca-Cola. Juodaan pakardikolia huomenna ja tuosta lyhyen jääpaloja tulemaan. Siitä se vaan radio sitten liikenne. Näin. On se paskatokas lähettävä käymään. Nyt minä muistin, että sehän piti tuon vilikun polttimot ostaa nyt oranssit. Oranssit, kun siinä on nyt nuo vilikkuosat vaalleet, niin se vilikuttaa valaako siinä niitä, niin käy vaan hakemassa keltaiset tämmöiset vilikun polttimot. Käy vaan nyt saatana paskatokassa, kun saanko esitellä hyvät herrat ja naiset ja herrat. Paskatokka! Herkele! Joo, lähdetään käymään sillä Kallen kirpputorilla. Jos sieltä löytäisi vaikka LP-levyjä. LP-levyjä, saatana. Tuolla kävellä muuten Tissinoora. Tissinoora kävesi, se on nimenomaan se Noora, joka näytti silloin ne tissit, tarratissit. Tarrat tuikkas tisseihin. Siellä käveli Tissinoora. Toivottavasti ei älynyt, että minä kuvasin. Mitä vittua? Mikäs pörröpiä se tämä on? Gibson proteesi. Ainakka tuossa ollut semmosia mitään. Kiinnostavia. Kyllä, sieltä Kallen kirppikseltä vaan löytyy LP-levyjä.
Siinä on nyt potu ensimmäiset LP-levyt. No Elvistähän mulle on tulossa muutenkin, mutta minä otin nyt Elviksen levyn, löysin siitä ja perkelee. Sitten on Bon Jovi ja Raikkuu. Siinä on Rainer Freeman kuule. Sitten on Finhitsejä, kotimaisia, iskelmätä. Nämä iskelmälevyt niin on eurolla. Kaksi, näitä on kolme näitä. 80-luvun Finhits on siinä. Katri Helena. Anna mulle tähti taivas. Kyllä minä Katri voisin sulle antaa tähti taivaan. 7 levyä 20, niin ei paha hintaisia ja hyvässä kunnossa. Kotelotti on siistissä kunnossa. Vittu, enhän minä muistanut, teillähän on saatana markkinat. Markkinat saatana. No joulumarkkinat. Ai mitä? Saanko kuvata? Totta kai. Miksi ei? Ei ne kaikki niin. Anna kuva. Onko tää ihan suorana vai niin tota... YouTubeen tullut. Selvä. Onko tässä voi olla sitä talakkunnoa? Talakkunnoa. Helppo tehdä sukkelaa syyä. Vielä helpompi myyä. Kallista. Hyppä ja halpo, jos meinaa ostoa, niin pitää ostaa molemmat. Maistettaanpa. Niin missä Kuopiossa, missä sitä on myynnissä näin? Tuolla noin City Marketissa ja sitten on Prismassa ja Kauppahallissa ja keskustan. Onko se Islamissa missä? Ei taida olla. Joo, tämmöstä. Se on kuin puuro. Niin. Pystyy tekemään myös puuroksi. Vaatii veden keittämisen vaiva ja taito. Vesi keitetään, viskataan jaahot, otellaan 50 minuuttia ja missä tätä tehdään sitten? Kurkiharjussa Kuopiossa. Siilijärvellä kasvatetaan ohrat. Kurkiharjussa Kuopiossa jauhetaan. Suonenjoelta on voi ja Kuopiosta myy. Ja kansainvälisellä meiningillä männään, mutta ei se mitään. No niin. Ja tällä ihan samalla kielellä männään Hakaniemessä. Ja sillä kielellä se on myytävä, meillä on kasvatettukin. Niin ohrat kuin myyjäkin. 6 euroa pussi. 6 euroa pussia ja 2 olisi 10, saa tarjous. Itse en osta kyllä, mutta kyllä joku varmaan. Tulisiko äiti ostamaan? ei, tiedä vaikka äiti. Semmosta oli siellä myytävänä. Talakkunnoo. Rinkeli ostaa rinkelikauppoille. Reikä se on rinkelis. Joo, nyt on kylillä käyty pyörimässä ja markkinoilla sun muuta. Ja Ei kerennyt ne LP-levyt, nyt pitää minä tilasin, niin ei kerennyt tälle viikolle. No tänään vasta ne postiin laittanut. Aika pitkä toimitus ollut. Yli viikko on mennyt, vaikka ne tuosta Kuopiosta tuli, mutta eipä sille mahan mitään, mutta ensi viikolla sitten katsellaan niitä. Ja mutta onpa tuossa nyt jotta LP-levyjä, mitä voi soittaa Raikkua ja Virta vie, Virta tuo. Ja. Minä tuon musiikin suhteen se on aika laaja se, mitä minä kuuntelen, että minä kuuntelen iskelmätä, minä kuuntelen metallia, europoppia, että en ole niin kuin, että yhtä kuuntelen vaan tiettyä genreä, että vähän kaikkea tullua kuunneltua. Ihan niin kuin pillussakin, että on nussinut laihoja pilluja, läskejä pilluja, pyöreitä pilluja, lattapilluja, vaikka minkälaisia pilluja, että mulla on vähän monen asian suhteessa, että se on niin laaja se. Minä katson aika laajalla näkökentällä, että se ei ole vain yksi putki. Putki, mitä pitkin minä katon ja minä niin sillä putken piirissä vain tietyn asian. Ei ole edes autossa, että mulla on nyt on Mersu ja viimeis ollut Pemari ja sitä ennen ollut Opeli. Ja milloin mikäkin, että ei ole aina vain että yksi tietty. Joilla ihmisillä se on, että se on vain yksi tietty, että minä kuuntelen vain tätä ja kaikki muut on paskaa. Ei tässä mitään, tässä illan päälle käyvän vielä tuossa salilla ja kyllä minä varmaan huomennakin soitan päivällä käyvän salilla ja tuota näin. Ja mutta huomenna on sitten tosiaan Potturadio 9 lakkaa lähetyksi.
8 akia, kamerat ja ihan niinku ennen niin blää blää blää. Ja numero on tosiaan nyt se uusi 0414908018. Ja pottudokmiokumakokemal.com, sinne lähetellään sitten ne kysymykset. Ja huomenna ei tule sitten erikseen ennen ilmoitusta radiosta, että se on tässä videossa nyt sanottu. Ja jos se ei sillä mene perille, niin se on sitten voi voi. Ja mihinkään. Ja minähän olen sillään tehnyt, että mitä minä näissä videossa sanon, niin minähän en niihin erikseen ennen vastaile yhtä missä. Että mikä kerran sanottaa, niin jos se en mä perille, niin se on sitten voi voi. Että en minä sille maha mitään. Mutta minä olen ehkä päätellyt sen näin, että ne, jotka kyselevät näitä samoja asioita, niin kyllä ne tekevät sen tahalla, että ei kukaan voi oikeasti niin tyhmä olla. Ja minä olen silloin tehnyt, että ketkä niitä samoja kyselyä näissä videoissa, mitkä on kertaalla jo sanottu, niin minä laitan banaanin suoraan. Loppuun niihin tyhmiin kysymysten esittäminen vittu. Ja huomennahan on sitten radiossa Tuomosta eväästä. Virta vie, virta tuo, di-di-di-di-di-di-di. Virta vie, virta tuo, di-di-di-di-di. Mutta eipä tässä tämän kumpasempia. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin ja vittu, ciao!